taivas meille aukene. Herra Jeesus verellä rauhan tuotti ristillään. Ainon paimen lammastansa eksyneintä sääli nyt. Nostanut myös laumahansa, sinä siitä kärsinyt. Uskon, että käydä saan kasvojansa katsomaan. Ei siis alla kiusausten epäillä mun tarvitse, eikä tiellä huokausten epäusko vallitse. Kun on täysi sovitus, sielun turva pelastus. Niinpä uskon silmä kanta yli matkan myrskyisen. Kun mä katson rauhan ranta, kaipu täyttää sydämen. Saavu kohta määränpää, silloin tyyntyy myrskysää. Sun on Jeesus alkamasi, uskoni ja kilvoitus. Sun on myöskin hallussasi, matkan päässä vapahdus. Silloin minut nääntyneet, noudat luokses taivaaseen. Vanhoja hyvän ajan virsiä. Joo. Kyllä. Saanko lukea tästä? Pistättekö tämä? Joo. Tämmöisestä kirjasta pienen pätkän. Sitten pannaan kahvit kiehumaan, jotta ei tarvita Niin, totta kai. Joko? Joo. Aikamme kristittyjä vaivaa velttous. Se ilmenee yleisenä väsymyksenä, kyllästymisenä, masennuksena ja hengellisenä penseytenä. Aikamme kristillisyyttä arvioidaan opilliselta kannalta, hengen ilmiöiden pohjalta tai kirkollisista lähtökohdista. Joskus hengellisistä asioista ja suurin osa kristityistä on tyynen tyytyväisesti ja ilmettöminä hiljaa. Tunnelma on kuin joululaulussa. Kun soihdut sammuu, niin kaikki väki nukkuu. Vallitseva tilanne on juuri nyt samanlainen kuin Jeesuksen ennustama seurakunnan tila ennen hänen uutta tulemustaan. Pimeys, synti, uneliaisuus, välinpitämättömyys, lihallinen mieli, sielullisuus, rahan ahneus ja voimaton kristillisyys ovat muodissa. Jeesuksen nimi, kääntymys, Jumalan sanan kunnioittaminen, Herran pelko, sydämen rukous ja Pyhän Hengen voima eivät ole korkeassa kurssissa. Velttous on ainainen vaara kristityille. Sitä seuraa hengen sammuttaminen ja lopuksi kristitty lopettaa Herran palvelemisen. Älkää harrastuksensanne olko veltot, olkaa hengessä palaavat, palvelkaa Herraa. Roomalaiskirje 12.11. Kun nämä unohtuvat, se heijastuu heti seurakuntaelämässä. Harvoin saa kuulla terävää, Raamattuun pohjautuvaa julistusta, joka keskittyy ihmisen pelastumiseen helvetin tuomiosta. Harvoin kolkatan sanomaa, joka tulee julistajan särjetystä sydämestä. Seurakuntavaalit olivat myös melkoinen farssi. Ihmisiä kosiskeltiin keinoja kaihtamatta kirkon takuumiehiksi, vaikka heillä ei ole ollenkaan plakkarissaan tehtävään tarvittavaa kristususkoa ja taivaan passia. Olemme palanneet taas aikaan, jossa Herramme
rukoushuoneesta on tehty ryövärien luola. Jeesusta tarvitaan taas röykyttämään ja tuulettamaan. Nyt ei ole imelän hymistelyn aika, vaan kristillinen seurakunta kaipaa kohti käyvää henkilökohtaista sanaa Jeesuksesta. Tietäköön jokainen uskova, että elämme Raamatun mukaan sotatilassa ja vihollismaaperällä, vihollinen ei lepää milloinkaan. Veltton kristillisyyteen on vain yksi lääke. Mikä se on? No, parannus. Mä en ole viimeksi luennolla tästä parannuksesta. Se merkitsee vilpitöntä kääntymystä synnistä, maailmasta ja perkeleen vallasta Jeesuksen puoleen. Jeesus antaa uuden elämän, vain hän, mutta tieto paisuttaa tässäkin asiassa ja sen varaan rakennettu uskovaisuus on paikalleen pysähtynyttä, kuollutta. Auta minua irti velttoudesta, laiskuudesta ja penseydestä, Herra, että eläisin sinun kunniaksesi. Kuka noin hyviä sanoja kirjoittaa? Turkka Aaltonen. Aha, joo. Hyvin kirjoittaa. Joo. Sitten mä luen vielä pienen pätkän yhden runon. Pienen. Sinä oletko valmiina silloin, kun taivaan pilvissä pasuna soi? Emme tiedä koska ja milloin kutsu karitsan häihin soi. Sinä oletko valmis, kun kutsutaan täältä kyynelten laaksosta pois? Oletko valmiina nousemaan, jos pasuna kohdallas tänään sois? Täällä Jumalan lapsena, kun katselet elopeltoja vaalenneita ja omaa sarkaasi, kun sinä astelet, näet myös tähkiä varisseita. Älä tallaa niitä jalkoihisi, sillä nekin on kallista viljaa, vaan ota ne hellästi käsisi ja kuljeta niitä hiljaa. Vie ne varisset tähkät lyhteesi joukkoon, elon korjuuta odottamaan. Ethän katsele niiden muotoon, sillä nekin kypsyvät aikanaan. Oletko ystävä valmiina silloin, kun tähkäpäitä korjataan? Valmiina aamuin, päivin ja illoin, sillä aikaa on hetkinen vaan. Elopeltojen tuntumassa monta tähkää on varisevaa. Sinä oletko jo odottamassa suurta viljan korjaajaa? Sinä oletko valmis, kun kutsutaan täältä kyynelten laaksosta pois? Oletko valmiina nousemaan, jos pasuna kohdallas tänään sois? Joo, ja pasunalla aloitettiin tämä. Minä vuonna tuon kirjoitettu muuten toi. Tää runoko? Niin, se kirja. Tää on Emmi.